Andreas, eli täällä alkoi ensin tullut tällaisia huhuja, eli Killer Clown on mukaan liikkeellä, eli lähdetään etsiä täältä Itkosten pihalta, lähdetäänpä just nyt. Juu. Eli täällä ollaan etsimässä Killer Clown. Missähän se Killer Clown on? Eli jos... Ei tää mikään, mutta en tiedä missä se oikein on, mutta sillä on ainakin pesäpallomailla tai moottori saa itellä mukana. Katsotaan, löytäisikö me nyt. Missä se Killer Clown on? Se oli meidän takana! Se on ihan noin lähellä! Kauan se tästä pakoa aikaa. Kertoo koko mitä se tässä tarkoitti. Tiedätte koska, kyllä mäkin tiedän, mutta ei tarvitse kertoa. Joo, en ole. Toi ääni. Rattaa moni. Mitkä äänet? Eli puhut on näyttävästi totta, mutta mä kyllä koittaan pysäyttää se sille jolla jotenkin. Juu. No niin, katsotaanko jos me löytään keino. Mä käytin tosta noin, mitä me löytäis. Ilmeisesti se on pudottanut maskinsa ja tällaista, niin saa nähdä, että mistä se oikein saa löytää tän ja nähdään kuka se oikein on, jos se nyt löytääkään sen.
päätäpä nyt etsiä mitä me tehdään. Mä oon koska Killer Clan pelkää tota hiekkalaatikkoa nytten, niin jos me koittaa saada pesäpalomailla se sitten, niin silloin pesäpalomailla ja vielä jonkunlainen maski, että me ei nähdä minkälainen. Koittaa ottaa se maski pois, jos me saadaan se. Se on tuo uputushiekka, niin katsotaan mitä sitten käy. No eli nyt tää Killer Clown on tästä, niin tässä se maski. Katsotaan, että jos me laittaa se tän kiven taa. Laitetaan se tuo. Noin. Lähetään äkkiä. Katsotaan, jos se Killer Clown lähettää naamunsa. Kohta. Oh no. Se on kieltä lähellä! Mä ajattelin, että se olisi, ei olisi niin lähellä kuin mä luulin. Se oli kyllä niin lähellä, että jäi kun juosta taas. Mennä tänne. Mutta saa tohon puolustus. Oho, sillä olikin pesäpalo. Se on noin lailla! Parkour! Jostain tänne. No niin, nyt mennään äkkiä tonne. Nyt me kadotettiin se ennen tuossa lähtöä, niin odotetaan, jos me löytäisiin. Päästäänkö me mitenkään? Ei tossa tikkut mitään. Ja siitä. Se ei onnistu. Miten me päästään tonne? Näin. Nukkuu nyt. Se nimittäin se kuulta mun kamera. Nyt mä tiedän mihin mä menen tänne. Mitä se on se pesäpalomailla nyt? Nyt pysä... No niin, kyllä tuo. Mennä. Onko se pesäpalomailla? Tuo lake. Ja näin ollaan saatu kojamista Killer Clown poissa.
Joo. Eli nähdään sitten seuraavassa videossa, mutta vielä on tässä loppu kyselyt, eli moikka, moi, nähdään kyselyssä. Moi. Me kuvaltiin tämmönen, kun tässä tulee aika pitkä sarja, ehkä. Me kuvattiin tämmönen kuin Killer Clown, kun me katsottiin niitä videoita. Niin mä olin se Killer Clown, tässä on mun kavat. Tää on oikeesti tämmönen Animus maski. Mä tiedän, että se ei näyttänyt edes Killer Clownilta, mutta joo, ja mä oon, mun kanavan löytää nimellä The Jimppu, ja mulla saattaa tulla vähän myöhässä videoita, koska mä en kuvaa paljon, ja niin edespäin. Ja me kuvattais vielä tästä. Kannattaa tsekata myös Roopen vanhat, Ropskun vanhat videot ja joo. Ja kohta me tehdään vielä juttu, mä en kerro vielä sen nimeä, koska ja joo, me tehdään siihen mysteerijuoma vielä ja se menee teille yllätyksenä, joten kannattaa katsoa se. Sitten kun se tulee ehkä vähän myöhemmin. Me laitetaan se heti tubeen, kun me ollaan käyty ostaa ainekset. Ja joo, nyt me esitellään kuvaaja. Nyt. No niin, eli moikka moi, tässä on Rotskukasi ja pitkästä aikaa sitten tällaista videoa sitä on pyydetty. Eli muistakaa käydä sitten katsoa sitä Hei Jimppuun kanavaa ja eli sitten meillähän on ollut se Fileman, että tää on ensimmäinen Killer Clown ja sitten me Jiminkään käydään vähän ostaa niitä aineksia jonkun verran ja tähän mysteerijuoma ja sitten meillä tuli se kisan mieleen siitä pelistä eli sitten kaikkea tällaista näin. Ja mutta mä en kerro sitä, että minkälainen se on ja kuvaaja ei halunnut nähdä olla YouTubessa eli sitten pientä osaa, niin se kuvasi sitten myös. Mutta mä kuvasin sitten sieltä ylhäältä tuolla, kun oltiin tikkaissa. Joo, eli sitten tällaista näin. Hän aina kuvasi tuosta. Ja sitten tällainen Killer Clown video oli sitten. Sano, että tulee lisää näitä. Jos tulee sitten lisää vähän näitä. Ja muista tykätä tämmöisestä kanavasta ja tämmöstä, eli jos haluatte lisää, niin laittakaa peukkuu ja sitten jos ei, niin sitten pistäkää alas peukkuu. Ja sano, että laittakaa kommentteja. Ja laittakaa kommentteja jotakin, että mitä tykkäsitte tästä ja ideoita tällaisia. Ja vähän niitä hauskoja videoita, niin me voin tehdä vähän sellaista, että vettä suuhun ja näin. Joo, eli kiitos kuuluu sitten myös tämmösen näitten Haripon juttuista, kun niiltä tuli sitten tätä ideaa ja saatiin tällainen karkkijutut pussit sitten itsellemme ilmaisella. Joo, eli nähdään sitten seuraavassa videossa ja katsotaan milloin tulee tätä lisää. Moikka moi!